Joo, täällä on osallistuvan budjetoinnin asukkaiden valinta ja ollaan Rautkaalion puistokentällä. Tosi kiva, kiitos tästä, että äänestitte Koivukylän puistotapahtumaan. Tätä tarvitaan paljon ja koivukyläläiset ovat kiitollisia myös. Ja täällä tapahtuu lapsille ja lapsiperheille kaikenlaista kivaa poniratsastusta, hevosen ajelua ja musiikkiesityksiä, nykysirkusta ja tanssia. Ja sitten illalla meillä on iso konsertti sirkusteltassa. Siihen tulee piirpauke ja Diandra ja on myös ruokakojuja ja ruoka on tärkeä osa, tuo yhteisöllisyyttä myös. Kiitos niille kaikille vantaalaisille, jotka äänestivät tämän tapahtuman, että saadaan onnistumaan. Ja nyt sieltä kaikki perheet pitäisi pikkuhiljaa alkaa valumaan tänne päin. Tässä on tosi hyvä tapahtuma ja illalla tuossa on tällainen sirkus ja täällä on tosi paljon toimipisteitä. Tällaisia tarvii Suomen lisää. Me halutaan kiittää, että olette halunnut näin mahtavaa kulttuuria ja moninaisuutta tänne Vantaalle. Ihana tunnelma täällä. Mielestäni aika hyvä, että tällaisia järjestetään. Että on kaikki pääsee tälle ilmaiseksi ja ei tarvitse just maksaa, koska ei kaikilla aina ole varaa kaikkeen. Ja mun mielestä on kyllä aika hieno tapahtuma. Ihmiset kohtaa toisiin, paistaa aurinko. Täällä on tosi rauhallinen meininki ja sitten tällainen, että vaan ihmiset pääsee olemaan yhdessä, niin siitä se vuorovaikutus ja se on sellaista luonnollista orgaanista tapaamista. Haluan kiittää sydämeni pohjasta, että meillekin tarjoutui tilaisuus tässä soittaa ja suuri ilo ja kunnia päästä esiintymään samassa konsertissa hienon Diandran kanssa. Ihana, että kulttuuria tuetaan jollain tavalla, kun sitä tarvitaan.